Pikkukarhun suuri seikkailu. Metsässä oli kirkas ja aurinkoinen aamu. Linnut visersivät korkealla puiden latvoissa ja tuuli leyhytteli lempeästi lehtiä. Pikkukarhu istui kotikolonsa edessä ja katseli haaveilevasti metsän reunaa. Hän oli aina ihaillut isokarhua, joka oli suuri, vahva ja peloton. Pikkukarhu halusi olla yhtä rohkea ja uskalias, mutta usein hän tunsi itsensä liian pieneksi ja epävarmaksi. Tänään kuitenkin jokin tuntui erilaiselta. Pikkukarhu tunsi sisällään pienen jännityksen kipinän. Tänään on minun vuoroni lähteä omalle seikkailulleni, hän päätti päättäväisesti. Hän katsoi ympärilleen varmistaakseen, ettei isokarhu ollut lähettyvillä. Hän halusi tehdä tämän itse, ilman että kukaan auttaisi tai opastaisi häntä. Pikkukarhu tassutteli rohkeasti polulle, joka johti metsän syvyyksiin. Hän ei ollut koskaan ennen mennyt kovin kauas kotikolostaan yksin, mutta tänään hän aikoi löytää oman polkunsa ja todistaa itselleen, että hänkin pystyi suuriin tekoihin. Metsä tuntui aluksi rauhalliselta ja kutsuvalta. Pikkukarhu kulki kevyesti sammalpeitteistä polkua pitkin ja hänen sydämensä sykki jännityksestä. Hän hymyili itsekseen, kun tunsi olevansa kuin oikea seikkailija. Tämä on se päivä, jolloin löydän jotain erityistä, pikkukarhu ajatteli. Hän kulki syvemmälle metsään ja näki kaikenlaisia jännittäviä asioita. Värikkäitä kukkia, joilla oli kimaltelevat terälehdet, pieniä oravia, jotka juoksentelivat puiden oksilla, ja jopa pienen joen, joka solisi rauhallisesti kivien yli. Jokainen askel tuntui tuovan pikkukarhua lähemmäs jotain suurta. Hetken päästä pikkukarhu saapui metsän tiheimpään osaan. Puut kasvoivat tiheämmässä ja valo siivilöityi vain pieninä säteinä lehvästön läpi. Täällä metsä tuntui mystisemmältä ja hieman pelottavalta. Pikkukarhu pysähtyi ja katseli ympärilleen. Hänen sydämensä alkoi lyödä hieman nopeammin. Ehkä olen tullut liian kauas, hän ajatteli hetken, mutta sitten hän ravisti pelon pois mielestään. Minä pystyn tähän, hän vakuutti itselleen ja jatkoi eteenpäin. Mutta yhtäkkiä metsässä kuului outo ääni. Se oli matala ja kaukaa kuuluva humina, aivan kuin puut olisivat kuiskailleet keskenään. Pikkukarhu pysähtyi ja kuunteli tarkkaan. Hänen pieni sydämensä hakkasi nyt entistä lujempaa. Mitä tuo oli? Hän kuiskasi itsekseen. Pikkukarhu tiesi, että nyt oli tärkeää pysyä rauhallisena. Hän yritti hengittää syvään ja muistuttaa itseään, että metsä oli aina ollut ystävällinen paikka. Ehkä ääni oli vain tuulen kuiskausta tai jokin eläin, joka liikkui lehtien keskellä. Mutta siitä huolimatta hänen pienet tassunsa tärisivät hieman ja hän tunsi olonsa yksinäiseksi. Mitä minä nyt teen? Pikkukarhu mietti. Hän oli halunnut lähteä suurelle seikkailulle, mutta nyt seikkailu tuntui paljon pelottavammalta kuin hän oli kuvitellut. Hän katsoi ympärilleen ja huomasi, että metsä oli paljon synkempi ja suurempi kuin mitä hän oli odottanut. Hän oli eksynyt. Pikkukarhu yritti pysyä rohkeana, mutta pieni kyynel valui hänen poskelleen. Hän oli aina halunnut olla kuin iso karhu, rohkea ja peloton, mutta nyt hän tunsi itsensä vain pieneksi ja avuttomaksi. Miten minä löydän tieni kotiin? Hän mietti itsekseen. Samassa hän kuuli tutun äänen metsän reunalta. Pikkukarhu! Se oli Möötiäinen, joka tassutteli metsässä etsien ystäväänsä. Möötiäinen oli ollut huolissaan, kuin pikkukarhua ei ollut näkynyt, ja oli päättänyt lähteä etsimään häntä. Möötiäinen! Pikkukarhu huusi helpottuneena ja juoksi ystävänsä luo. Olen niin iloinen, että löysit minut. Luulin, että olen eksynyt. Möötiäinen hymyili lempeästi ja katsoi pikkukarhua silmiin. Ei hätää, ystäväni. Metsä voi joskus tuntua suurelta ja pelottavalta, mutta et ole koskaan yksin täällä. Me olemme aina tukenasi.
Pikkukarhu nyökkäsi ja pyyhkäisi kyyneleen poskeltaan. Mutta minä haluaisin olla rohkea ja löytää jotain suurta seikkailussani. Ja nyt tunnen oloni vain epäonnistuneeksi. Myötiäinen pudisti päätään ja asettui pikkukarhun viereen. Tiedätkö, pikkukarhu, rohkeus ei aina tarkoita sitä, että sinun täytyy olla peloton ja löytää jotain suurta. Rohkeutta on myös se, että myönnät tarvitsevasi apua ja uskallat pyytää sitä. Sinä olit rohkea, kun päätit lähteä tälle seikkailulle, ja olit vielä rohkeampi, kuin uskaltauduit pyytämään apua. Pikkukarhu mietti hetken Myötiäisen sanoja. Ehkä olet oikeassa, hän sanoi hiljaa. Olen aina ajatellut, että rohkeus tarkoittaa sitä, ettei pelkää mitään, mutta ehkä rohkeutta on myös se, että uskaltaa kohdata pelkonsa. Juuri niin, Myötiäinen vastasi. Ja tänään sinä kohtasit pelkosi ja opit, että et ole koskaan yksin. Vaikka metsän syvimmässäkin kolkassa saa taas tuntua siltä. Pikkukarhu hymyili nyt hieman kirkkaammin. Kiitos, Myötiäinen, sinä olet niin viisas. Me kaikki opimme toisiltamme, Myötiäinen vastasi ja taputti pikkukarhua pehmeästi selkään. Ja nyt on aika lähteä takaisin kotiin, mutta muista tämä päivä. Ei siksi, että eksyit, vaan siksi, että löysit rohkeuden sisälläsi. Pikkukarhu nyökkäsi ja nousi ylös. Yhdessä he lähtivät kulkemaan takaisin metsäpolkua pitkin kohti kotia. Aurinko oli alkanut jo laskea ja taivas oli maalautunut kauniin oranssin ja vaaleanpunaisen sävyillä. Pikkukarhu tunsi olonsa kevyemmäksi kuin hetki sitten. Hän ei ehkä ollut löytänyt suurta aarretta tai suorittanut sankaritekoja, mutta hän oli löytänyt jotakin vielä arvokkaampaa. Ymmärryksen siitä, että rohkeus ei tarkoita yksin olemista. Kun he saapuivat takaisin pikkukarhun kotikololle, iso karhu odotti heitä ovella. Pikkukarhu, olin huolissani, kun et ollutkaan täällä. Oletko kunnossa? Pikkukarhu hymyili ja nyökkäsi. Olen kunnossa. Olin seikkailulla ja vaikka eksyin, Myötiäinen auttoi minut takaisin kotiin. Iso karhu katsoi pikkukarhua ylpeänä ja veti hänet lämpimään halaukseen. Se, että lähdit seikkailulle ja palasit rohkeampana kuin koskaan, on suuri voitto, jonka voit saavuttaa. Olet rohkea, pikkukarhu, ja olen ylpeä sinusta. Pikkukarhu painautui kohti isokarhun karvaista kylkeä ja tunti sydämensä täyttyvän ilosta. Hän oli löytänyt rohkeuden, ei siitä, että hän oli ollut yksin, vaan siitä, että hänellä oli ystäviä, jotka aina tukivat häntä. Ja niin, he viettivät illan yhdessä, nauttien takkatulen lämmöstä ja jutellen seikkailuista, joita vielä joskus tulisi lisää.